Ja tervetuloa Semi Hardcore Gamingin pariin, ja tänään katsellaan mikä on peli nimeltä Hard Reset. Hard Resetin on tehnyt kehittäjä. Ja yhden henkilön tekemä siis, ei vaan kehittäjät vaan luoneet pelin nimeltä Hard Reset, ja kehittäjät ovat Flying Wild Hog, joilta siinä on entisiä työntekijöitä, esimerkiksi People Can Flysta, CD Projektista ja CD Projekt Redistä siis, ja City Interactivesta. Ja People Can Fly on tehnyt Painkillerin, josta on pidin erittäin paljon, ja joo, se musa oli Sabaton ja Ytse, kyllä. Mitä tarkoittaa fast menu? Vissiin tarkoittaa sitä, että näin liikuu ollenkaan muuta. Varmaankin. Ne ei liiku niin paljon. Vissiinkä. En oo ihan varma. Joo. Tosiaan, eli tää on ottanut inspiraatiota monista eri asioista. Esimerkiksi William Gibsonilta, Neil Stephensonilta ja Philip K. Dickiltä. Ja Philip K. Dickiltä on tullut tää Blade Runner, jonka kaikki jotenkin tietää. Ja nyt vähän katsella, millainen peli tää on. Sitten New Game. Tosiaan Zero. Mä sanon vaan Zero. Voi tehdä tästä videota, jos porukka haluaa. Kokonaan läpipeluu video. Vedetään normaali niin kuin aina. Mut joo, Zero voisi tehdä tästä videota, jos te osoitatte mielenkiinnon siitä, että haluatte nähdä. Ja Zero menikin jos pelaa Saints Rowia, niin kaikki sen näkeekin. Näyttää siltä, että tässä on vähän tämmönen... Joo, eiköhän näytä vaan, tässä on tämmönen omanlainen sarjakuvamainen systeemi, eikä samalla kuin tässä Max Payneissa esimerkiksi. Onko pelin grafiikat sit samanlaisia, mä en tiedä. Mä oon nähnyt tässä trailerit, mä en oo yhtään pelivideoa vielä nähnyt. Total Biscuit oli tullut, yleensä mä katson kaikki se video, mä ajan Total Biscuit video, jee! Mä en ehtinyt, mä oon töitä. Meitä ei kiinnosta tarina, tää peli on kuulemma ampumista. Joo, elikkä... Ei, controls. Senssiä. 80. Elikkä... Oh my god! United... Take semen from Giu? Jälkeen sit voi vaihtaa eteen tai taaksepäin nappeja, joo. Onko? Tää näyttää jännä. No oikein tää plasma pyssy ihan selkeästi. Ja tää on peruskonekivääri. Moi! Sinnekö joku vitonen? Hyvän elektroittaako ne mua? Kyllä. Piti kokeilla. Kyllä piti. Oi, voi hyppiä yli. Half-Life. Mä voi laittaa asetta jostain syystä. Kokeilla sitten tässä toista. Oi! Ei. Jotta... Noin. Elikkä tää peliä markkinoidaan old school pelinä. Tarkoittaa sitä, että... Aika paljon tarkoittaa sitä, että... Tässä ei oo mitään... Regeneroituvaa healthia tai muuta. Ja kyllä mä voin varmaan hyppiä osaa. Pitääks niistä vieläkin kertoa? Joo tosiaan, että... No, Chronicles... Täällä hakataan robotteja, jotka ei tee meille mitään pahaa varmaankaan, mutta... Secret! Joo. Tässä on tämmösiä piilotettuja paikkoja, joka on hyvä juttu, huom. Kyllä rullasta ei voi vaihtaa aseita.
Tää on semmonen vissi tykkää nykyään. Tää äijä liikkuu aika sulavasti tässä. Aika pieni tämmönen... Se painaa päästään, niin pysähtyy melkein heti, joka on hyvä. Ei ihan heti. Joo, katsotaan nyt. Täällä salaisuuksia niin me vähän tutkitaan ja... Mähän tuttu, tää ei oo kauppeli. Tuossa on feari. Siinä ei vissiin oo mitään. Uutisia! Katsotaan miten se lukee. Sector 6 closed. Oliks siinä ne uutiset? Oli. Jos ei ollut, niin... Tulkaa! Oi. Se ei enää kovin paljon damagea tee, mutta... Kuulitteko? Siis on muuten Rokki. Rokki taustalla, Painkillerin tekijältä. Se kun meni joku vähän isompi robotti. Jaa! No, pitää vissiin tappaa. Ai! Ai! Ei niin vaikea. Okay. Joo, puhun vähän kovempaa, koska musta tuntuu, että mun ääni ei kuulta pelin ääniä alta. Kyllä. Press. Onks toi 0 vai O? Get the breed civilian barrier. I see. Vähän on ehkä tommosia obvious-paikkoja, että missä noita on, mutta aika sama mulle. Ei kiinnosta. Aha. Ei viru. Missä pelissä oli tämmönen? Olisiko ollut Half-Lifeissa? Tuollainen kursorisysteemi. Olis hauska. Tossa pääsee läpi. Jotenkin. Nää en varma. Onko me joudun vähän miettimään? Myönnetään. Niin toi on sitä kurrensyy, mikä tuossa vasemmalla näkyy aivan. Elikkä rahaa. Mä katsoin, että mä missannut mitään salaisuuksia täältä. Esimerkiksi tuolta. Rahaa. Konekiviärikätteet. Joo, osasin. Ai tää ei osaa sprintata. Ei, piru minkä näköistä. Disable. Näin kun me tapellaan jo robotteja vastaan. Robotithan on kivoja. Oho. Can Timothy join our bro? Alright. How does one use it? Don't you want restuff? Miten mä käytän tätä? Kai se on vaan tommonen. Tommonen, että voi kokeilla. Vai katsellaan minkä näköistä on. Pukus. Onko tässäkin useampia paikkoja mitä kautta voi mennä? Mä mennään täältä sitten. Kuuluu tässä ihmistä ääniä. Kulit menee näköjään läpi tosta. Source. Our source. Sector lockdown. Evacuate. Joo, mennään toista kautta. Ehkä se näkee paremmin. Nyt ei ollut mitään mitä kautta pitää mennä ja... Tän pitäisi olla lyhyt video.
Tää pelin nimeltä videot ei saa olla pitkiä. Tai saa, mutta... Parempi jos ne on lyhyt. Kuole! Kuolkaa! Kyllä. Tää on itse asiassa aika oldschoolin tuntusta. Tää sprintti, se on uutta, mutta se on hyvä asia. Voi liikkua nopeemmin. Sehän löytyy. Okay, we can spend your... Welcome to Upgrade Terminal. Ai, se on tämmönen. Firearm your weapon. No katos, toi toitusta, niin... Onko tää nyt Assault Rifle, millä mä oon vedellyt vai? Gothenburg Block, kyse varmaan on. Just rate of fire, onko? Shotgun module. Aivan. Elikkä tässä ostaa... Tää oli alunperin Assault Rifle, mutta sit siihen on hankittu Piranha Gatling Barrel Block, joka tekee siitä Gatling Gunin. Samat jos mä hankin tän Murena Shotgun modulin, se tekee sitten haulikon. Tästä tekee samasta aseesta vieläkin Grenade Launcherin RPGn sekä sit se huomaa miinojakin vielä näköjään. Jos Energy Weapon, elikkä vissi Energy Weapon, Rifle. Frequency. Taseri, Mortar. Kuulostaa liian hyvältä. Katsotaan nyt tuo Combat Gearkin vielä, sit päätään mitä ostaa. Tactical Scanner. No joo. Enempää hood. Nanoposition. Joo. Equipment upgrade. Critical Perception. Mua ei tässä kiinnostaa mikä tää Perception mode on. Elikkä... No tää on se. Noin, ota tohon rynkkyyn vielä jotain jos saadaan. Me ei saada. Se toisen. No ei me sekä saa tällä hätää nyt mitään, mutta ei se mitään. Tässä pitäis pujotella. Ai niin. Unohtui jo nappi. Ei, mikä käyttää, mutta sehän on ampumisnappi, mikä käyttää noita kuten. Ja nyt kun me low heloille, niin jotain tapahtuu. Alright. Give me some enemies. Nyt on aika paljon itse asiassa, kuten näkyy. Nyt toi liikaa. Hyi. Tässä tulee itse asiassa Painkillerin mieleen. Mennään alueelta toiselle ja ammutaan. Aseja on yllättävän paljon aseita, ei vitsi niitä tarvitse ladata. No moi! Fuck yeah! Oh yeah! Ai vielä tuolla! Mä en osaa tunnistaa, että milloin se juoksee päin ja... Milloin se on sitten... Aha! Eli 2. Ai se ryöminen on vaan yksikään. Oh yeah! Wow!
Oi. Se on tommonen. Oli hauskaa. Totta jos puhutaan ja... Oi, käytetään takia vähän tavaraa. Siinä ei oo mitään ja... Mikä päin meidän pitäis mennä? Go to the bridge. Kyllä me käydään tutkittaa koko alue, täällä on salaisuuksia. No, siellä ei oo mitään. Tänne päin. Maybe, I can't get some. Oli pakko kokeilla, hei. Kyllä te ymmärrätte. Tuolla juttu. Mulla on vähän tämmönen pakko mennä, mun pitää ampua kaikkea. Siitä ei voi mennä yli, ok. Tosta ei mennä, elikkä se on tuolta. Joo, jonkun verran vielä mennään ja sitten me varmaan lopetellaankin tämä tästä. No hyvät pelit vaikuttaakin tähän mennessä. Kohta saatte kuulla lopulliset mielipiteet. Hello, mister. Novak, I have bigger Ai, ei se olekaan wages. kauppa. Hetkinen. Et tonne mennä. Pitää varmaan. Joo. Miten voi missata ton? Ei kai sittenkö? Näyttää tänne. Niin ehkä mä tulin tosta. Tänne mun pitää. Ololololol. Ui saatana. Perkele. Et sä ala minulle. Aika lineaarista Mutta old school reiskintä. Sehän sen pitääkin olla tavallaan. No ei ne kuitenkaan. Se oma vapaus on aina hyvä. Tässä on sitä omaa vapautta mun mielestä. Ei liikaa annettu. Ehkä vähän liian. Menepä. Ja se oli siis se tehtävä. Eli me varmaan lopetellaan siihen. Ja tässä voidaan kertoa, että mitä mieltä mä oon tästä pelistä. Se ei tarkoita, onko tää peli hyvä vai huono, mutta mun mielestä on hyvä. 15 minuutin kokeilulla. Ihan hyvä old school reiskintä. Ei oo regeneroivaa HP:tä tai mitään muutakaan semmoista ihmeellistä. Että kyllä mä soisin, että nappaamaan. Tän sai Royal Indie Bundleissa pari viikkoa sitten 5 € hintaan muutaman muun pelin kanssa. Mä hankin tää siinä, mutta ei kyllä kaduta yhtään. Joo, tosiaan, tää on Valvesta, löytyy Valvesta. Steamista johonkin hintaan, mä en muista mihin hintaan se oli mun vielä, että se varmaan näkyviä toi mä vois kertoa, mutta... nyt mä en ikävä kyllä voi. Ja tässä on ihan kivat tiedotkin näköjään kerrota, että monta viossa tapana, mutta kerran sä kuolit environmental, eli jos sä oot ampunut jotain räjähtävää tai sähköantava, en oo kuollut siihen ja blää blää blää, ynnä muuta. Mutta joo, tosiaan. Ihan hyvä peli, en mä usko, että tää kovin paljon maksaa, ehkä 40 parhaillaan. Sen osaa oikeesti yhtään sanoa, mutta hankkikaa ihmeessä, on tämmönen mukava räiskintä Cyberpunk-maailmassa. Mun nimi oli Wolfred, taas Semi-Hardcore Gaming, ja pelin nimi oli Hard Reset. Me nähdään ensi kerralla, ja se on morjens.